Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 7. Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin täällä Wooded Kingdomissa ja päästiin välibossiin asti, me vedettiin se mikäli Brutal Fight olikaan ja nyt meillä olisi sitten seuraavana etappiana lähteä tutkimaan tietämme Secret Flower Fieldille, eli salaiselle kukkakedulle. Okei, joo, mä ehkä lopetan näiden suomennosten käyttämisen. Mä olin viime jaksonkin, mä en enää muista miten mä olin nimennyt sen, mutta sillä oli joku aivan urpo nimi. Mutta joo, hei, täältä me saadaan nyt uusi kapturettava asia, joka on panssarivaunu. Tää on mun mielestä kans yksi hienompia asioita, jolla me päästään Odysseissa ajamaan. Panssarivaunu pystyy nimensä mukaisesti ampumaan ohjuksia. Muutenhan tällä ei oikeastaan mitään pysty sitten tekemäänkään, että tää ottaa yhtä lailla damagea kuin mikä tahansa muukin capture-asia tässä Odysseissa, eikä tää mitenkään kestä ylimääräisiä lyöntejä tai muuta vastaavaa, mutta me kuitenkin päästään käyttämään monsterivaunuja siihen, että me ammuskellaan tiemme eteenpäin erilaisilla asioilla. Mutta joo, jälleen kerran aloitetaan sillä, että selitän vähän miten mulla menee, koska nyt kuluneella viikolla oli kyllä siis kaikkea tosi mielenkiintoista. Lukiolaisena tosiaan ja abi kun olen, niin me käytiin tänä vuonna koulun kolmosluokkalaisten eli abien kanssa. Abit on siis niinku lukion vikalla vuosikurssilla olevia henkilöitä. Niin me käytiin tuolla Oulussa korkeakoulupäivillä. Oli siis ideana, että siellä pääsee niinku kyselemään yliopisto- tai ammattikorkeakoulujatko-opinnoista. Ja sieltä sain oikein mukavasti tietoa. Käytiin tosiaan siis koulun kanssa siellä. Mullahan siis on ollut pitkään jo aikeena, että mä lähtisin opiskelemaan suomen kieltä sitten yliopistoon, jotka lukiosta pääsen. Ja voi kyllä sanoa, että tuo korkeakoulupäivä ihan vahvisti sen näkemyksen, että sinne minä sitten aion Ouluun mennä lukion jälkeen opiskelemaan suomen kieltä. Ja siitä sitten tosiaan myöhemmin opettajaksi, jos mä en suinkin pääsen. Mutta joo, oli kyllä siis se Oulupäivä oli tosi mukava, tykkäsin paljon. Mä olin aluksi vähän kahden vaiheella, että lähenkö mä, koska se ei tosiaan, siis hän on niinku klassisesti on pidetty tuolla yliopistolla, että olisi ihan sinne päässyt kattelemaan, mutta se oli tänä vuonna Oulun hallilla. Valtaosalle teistä varmaan nuo paikat ei sen enempää sano, mutta kuitenkin, että pikkusen ehkä ärsytti, että ei tosiaan päässyt itse sinne yliopistolle tutkimaan, koska se olisi ollut kuitenkin ihan hauska päästä näkemään konkreettisesti, että millainen se yliopisto on paikkana, mutta eipä tuo mitään. Tykkäsin siis kyllä edelleenkin ihan älyttömän paljon siitä korkeakoulupäivästä, sain mukavasti tietoa. Mikäli teillä on joskus koulun kanssa, jos siis lukiolaisia katsoo täällä, niin jos teillä joskus on mahdollisuus päästä tutustumaan yliopistoon tai ammattikorkeakouluun, niin menkää ihmeessä. Ne tutustumiset on tosi hauskia, siellä kyllä oppii tosi paljon. Ja tosiaan sitä on joskus ihmeteltykin, että miksi ihmeessä mä jotain suomen kieltä oikeasti menen opiskelemaan, että enkö mä pystyisi paljon helpommin vaikka tekemään ammatikseni YouTube-videoita tai jotain tekniikkahommia, koska nekin kuitenkin kiinnostaa tosi paljon, mikä on totta. Mutta kuitenkin siis mä oon aina halunnut olla opettaja, mä oon siitä varmasti monta kertaa puhunutkin ja se, että äikä on nyt ollut vaan semmonen aine. Ja siis tiedän, että suomen kielen opiskeleminen ei ole sama asia kuin äidinkielen opiskeleminen. Nehän on siis, suomen kieli on niin kuin yliopistossa opiskeltava kielitieteen ala, siinä missä äidinkieli on lukiossa ja peruskoulussa opiskeltava oppiaine. Mutta kuitenkin, että siis äikä on ollut mukavaa ja erityisesti se suomen kielen puoli siinä mua kiinnostaakin. Ja sitten tosiaan jahka joskus sinne nyt ekaksikin pääsen, niin sieltä kun tosiaan valmistuu, niin pääsee, on mahdollista hakea opettajaksi. Ja se on mukava homma. Mutta joo, semmosia kouluhommia tältä viikolta. Ja toinen, joka oli tosi mielenkiintoista, niin mulla oli kutsunnat armeijaan, mikä on kyllä semmoinen, että hetkinen, nyt mä oon sen ikään, että mun täytyy tosiaan armeijaan kohta lähteä. Tai en voi sanoa, että täytyy. Mä ihan mielenkiinnolla ootan, niin sanotaan ennemminkin, että pääsee sitten sinne armeijan puolelle. Ja mulla oli siis täällä Rovaniemellä totta kai kutsunnat, koska täällä asun. Ja sieltä selvisi sen verran, että mä oon tosiaan 4.7. lähdössä sodan kylään. Tosiaan jääkäriprikaattiin. Kyllä se vaan kun siinä paperissa, mulla se on tuossa kaapissa, en nyt sitä rupea täältä kaivelemaan esiin, mutta siis kyllä se kun siinä paperissa vaan luki tosiaan, että 4.7. jääkäriprikaatti sodan kylä tulee paikalle pistetyylillä, niin olisi kyllä jotenkin semmoinen, että oi, että niinku hoksas ihan, että mä oon tosiaan 18, ei sitä meinaa oikeasti uskoa. Mutta sitten toinen, joka itse asiassa siellä kutsunnoista tuli, niin siis siellä puhuttiin noista niinku erikoiskoulutuksista, joihin voi erikoistua sitten palveluksen aikana, tai mahdollisesti hakea jo ennenkin. Niin siellähän on siis, armeija tarjoaa ihan älyttömän paljon kaikkia mahdollisuuksia, että kaikista ei suinkaan tarvitse tulla jääkäreitä.
tai muita tämmöisiä niin kuin peruskenttäsotilaita, jos niin voisi kuttua. Vaan siis siellä oli esitteillä tämmönen tuota siis niin kuin kybervarusmies, joka tarkoittaa siis tämmöistä niin kuin tietoturvapuolen armeijakoulutusta. Niin minä ajattelin, että sinne voisin oikeasti siis yrittää pyrkiä. Näytti ihan älyttömän mielenkiintoiselta hommalta. Siitä mahdollisesti puhun jollain videolla lisää, mutta että tällä viikolla kuitenkin, jos pystyisi tiivistämään, niin selvisi hyvin suurella todennäköisyydellä, tai sanotaan nyt, että selvisi varmasti mun tuota jatko-opintopaikka. Mä siis vielä tietenkään en saanut sitä paikkaa suomen kielen niin kuin opiskelijaksi, että sitä täytyy toki hakea erikseen, mutta että tiedän nyt, mihin aion hakea. Ja sitten samalla viikolla selvisi myös noi tuota kutsuntahommat. Oi, että tällä viikolla kyllä tapahtui paljon asioita, ja mä tuossa just ääneen ihmettelinkin sitä kavereille. Ja se on kyllä kiva, että elämässä pääsee eteenpäin. Ja siis nyt kun on ollut lukiossa sen tuota, mitäs mä oon ollut 3 vuotta, niin kyllä ihan mukavakin päästä sinne armeijan puolelle tekemään mitä tahansa muuta kuin vaan opiskelemaan. Koska se opiskelussa ei ole mitään vikaa, mutta sitten kun sitä on tehnyt niin kauan, niin se rupeaa kyllä tulemaan jo aika lailla korvista ulos. Ja joo, siinä oli ehkä tää kuulumisosio. Taisin sanoa joskus tän tuota pelailun alussa, että yritän puhua muustakin kuin kouluasioista, mutta no, kyllähän se nyt kaikki tiesi, mihin se menee. Mutta ei se mitään. Otetaan kommentteja myös tähän väliin, lueskelen niitä taas tästä puhelimelta. Niin, täällä oli Tatm ekaksi laittanut tästä Odyssey-musiikista, kun puhuttiin. Tatm oli laittanut, että mun mielestä paras Odysseyn musiikki on Underground Moon's Cavern, joka soi siellä laavapaikassa kuussa. Toki tää Wooded Kingdomin musa on myös tosi hyvä. Ja joo, siis itse asiassa mä olin ihan täysin unohtanut siinä, kun olikohan se viime jakso vai missä. Mä oletan, että se oli tuota viime jakso, kun tää kommentti oli viime jakson tullutkin. Mut siis mä olin ihan täysin unohtanut viime jaksossa siis ton tuota, siis Odysseyn tämmönen niinku, no siinä välissä kun päästään läpi pelusta sinne asti, niin tosiaan päästään näkemään se laavapaikka. Mut siis semmonen laulettu kappale Odysseyssä kuin Honeymoon Ridge Escape. Jos ette ole ikinä sitä kuulleet, niin käykääpä kuuntelemassa YouTubesta. Se on siis, se on lauletuista kappaleista Odysseyn ihan heittämällä paras. Mä olin jostain syystä kokonaan unohtanut aivan täysin siis se Honeymoon Ridge Escapein. Se on aivan upea kappale. Mutta siis ja Odysseyssä on niinku muutenkin näistä musiikkihommista, että siis tässä on ihan älyttömän paljon hyvää musiikkia. Hankala sanoa mitään yhtä ylitse muiden, kun ne on kaikki niin hyviä kappaleita tässä. Odysseyssä ei mun mielestä nimittäin ole yhtään semmoista huonoa kappaletta niinku ollenkaan. Mä toivon, että nuo pommit ei osu minuun, eikä ne siltä itse asiassa näytäkään. Noin ikään saatiin ammuttua siitä kaikki. Me päästään vielä tuota yhdessä toisessakin Kingdomissa ammuskelemaan tällä panssarivaunulla, niin nyt ei tarvitse hätäillä, että tämä olisi ollut ainoa kerta. Koska siis tuo, mä sanon varmaan jokaisesta kapturettavasta asiastakin kanssa, että tämä on muuten Odyssey siistein tai paras kapturettava asia, mutta tääkin on hieno tää panssarivaunu, ei sille vaan mitään mahda. Tässä pelissä on niin paljon hyvää, että kaikkia tekisi mieli kehua ihan loputtomiin. No sitten toinen kommentti, joka oli tullut, niin oli tuota Eelis Heikki Niemeltä. Hän oli kommentoinut, että mahtavaa viihdettä jälleen kerran. Kävin muuten eilen katsomassa elokuvateatterissa Venomin jatko-osan, koska käyn aina katsomassa kaikki uusimmat Marvel-leffat. Sanoisin, että se leffa oli 9/10. Siis joo, tuota, mä en ole Venomia, en alkuperäistä, enkä tätä jatko-osaakaan käynyt katsomassa. Ja tuota, nyt tulee itse asiassa bossi, niin keskitytään siihen ja otetaan lisää kommentteja vielä sen jälkeen. Mutta joo, siis että mä en oo perehtynyt tuohon Venomiin sen enempää, mutta siis nythän oli tullut Marvelilta se joku, mikä ihme sen, tuota, hetkinen, mun piti varmaan ottaa tuolta tommonen kukkakapturettava, joo, koska tosiaan Bowserhan yrittää pölliä täältä Kingdomista kukkia, niin meidän täytyy tietenkin pysäyttää se, ja me voidaan pysäyttää se tuhoamalla tuo ihme lentävä lautanen hössäkkä hässäkkä, mikä lienee onkaan. Mutta jo siis tuota, mikä se nyt oli se, voi että, mä unohdin täysin sen Marvelin uuden elokuvan nimen, mutta Marvelilta on nyt tullut siis yksi uusi leffa, jonka haluan käydä katsomassa. Mun on varmaan ihan täysin turha puhua siitä nyt, jos mä en siitä sen enempää muista. En ole siis vielä käynyt katsomassa, mutta siis kun elokuvat on muutenkin nyt semmoinen, että tietenkään nyt korona-aikana ei ole oikein mihinkään kehannut mennä, niin mä oon elokuvissakin siis käynyt todella vähän. Ja se ärsyttää, koska mä olisin halunnut käydä enemmän. Mutta se on nämä liikkumisrajoitukset. Nyt toki siis elokuviin jo pääsee, mutta ei ole vaan siis, ei ole kyllä tullut niinku yhtään käytyä. Ja tuota, näistä Odyssey-bosseistahan sen verran, että näistä on aina tää niinku perusmaailman versio, ja sitten kun pelin pääsee läpi, niin jokaisesta bossista on saatavilla, tai voi pelata semmosen haastavamman version. Niin tämä bossin se haastavampi versio oli siis, mä vihasin sitä, mä pelasin varmaan 10 kertaa ennen kuin mä pääsin sen läpi. Tässä ei oikeastaan ole mitään muuta vaikeaa kuin se, että täytyy onnistua pomppimaan noiden lasereiden yli, mutta minä kun on tietenkin niin huono kaikissa ajoittamiseen liittyvissä jutuissa ja muutenkin,
melko huono näissä videopeleissä yleisestikin, niin en meinannut päästä sitä millään lävitte. Ja muistelisin, että mulla on ollut myös ongelmia silloin ihan ekan kerran, kun pelailin tätä perusbossiakin, mutta mun mielestä tämä perusbossi nyt, kun tätä uudelleen katsoo, niin eihän tämä nyt mitenkään haasteellinen ole. Sanon minä, katsotaan, kun mä seuraavaksi otan 3 kertaa damakea putkeen, tai 6 kertaa, kun mulla on tuo lisäelämä. Ja muutenkin, miten mulla on voinut edes olla tässä perusversiossa varsinkaan ongelmia, kun tässähän saa tuon lisäelämänkin. Ja mun mielestä tämähän semmonen hyvä strategia tähän bossiin on, että pyörii ympäri. Se toimii aika monessa muussakin Odyssey-bossissa ja yleensä muutenkin näissä pelien bossissa pyörii vaan ympäri, niin kyllä se siitä ennen pitkään läpi menee. Mutta joo, no, jos tää oli viimeinen veivi tätä bossia, niin ei tosiaan, joo. Sanoisin, että ei ollut niin vaikea kuin annoin ehkä ymmärtää. No, ei se mitään. Hyvä, että meni ekalla läpi. Mua ärsyttäisi, jos mä jäisin tässä läpipelussa hirveästi jumiin johonkin tiettyyn bossiin. Kyllä, siis oikeasti ärsyttäisi ihan pirun paljon, koska ei mennyt niin huono tässä Odysseissa ole. Ja hei, se oli muuten viimeinen asia täältä Wooded Kingdomista. Nyt kun päästiin läpi, niin otetaan lisää kommentteja jälleen kerran. Mä meinasin sen, että otetaan lisää bosseja. Andrew oli kommentoinut seuraavaksi, että tässä Wooded Kingdomissa on kyllä tosi upea tuo biisi, ja se sopii kyllä erittäin hyvin tähän. In my opinion, ehkä kuitenkin se Jump Up Superstar on kyllä paras biisi tästä pelistä, koska se on jatsia. Joo, Jump Up Superstar on kyllä kans laulettua Odyssey-musiikki, ja se on ihana kappale jälleen kerran. Miten täällä tuli näin ihmeen valosaa? Mä en muistanutkaan, että Wooded Kingdomissa tulee näin valosaa, hyi, en tykkää tuosta. Sitten lisää kommentteja jälleen kerran, luen nyt nämä kaikki loput, joita tässä oli tullut. Synix oli laittanut, että kiva, että tuli taas tätä pelailua, koska tää on mun top 1 lempparipeli, vaikka en omistakaan kyseistä peliä. No se on kyllä hyvä, jos pystyy sanomaan niin kuin top 1 lempparipeliksi sellaisen pelin, jota ei edes omista. Sitten Thompson oli laittanut, että on melkein päässyt Mario 3D Worldin myös lävitte. 3D World on yksi parhaita Mario-pelejä, mä oon pelannut se itse läpi ihan älyttömän monta kertaa, varmaan siis 5 jopa, aivan liian monta kertaa. Sitten Turo oli laittanut, että mitä paikkoja suosittelet Rovaniemeltä 14-vuotiaalle pojalle. Tämä oli vähän semmoinen kysymys, että siis mitä paikkoja suosittelisin, siis jos niin kuin kaupungilla meinaa esimerkiksi jotain käymisen kohteita, niin siis tokihan täällä on Sampukeskus ja Revontuli, 2 isointa ja Rovaniemellä varmaan ainoita kauppakeskuksia. Siellä on, jos tykkää, niin onko se tuolla Revontulessa on ainakin pelimies, siellä voi käydä, jos haluaa hommata itsellensä videopelejä. Ja sitten elokuvateatterikin täältä löytyy. Siis mä oikeasti en tyyliin ikinä käy Rovaniemen keskustassa. Eli mulla sinne oikeasti on jotain asiaa, niin mä oon vähän huono suosittelemaan paikkoja. Mutta sitten jos tykkää niinku historiasta, niin täällä on Arktikun museo löytyy tuolta. Se löytyy keskustasta. Ja sitten kotiseutumuseo löytyy Pöykkylästä. Ja sitten onko se metsämuseo löytyy kans Pöykkylästä. Ne on ainakin semmoisia, että jos niinku tykkää opiskella vähän mitä Rovaniemellä on ollut historiassa, niin niitä pystyn ainakin suosittelemaan. Mä toivon, että jos haluat tarkemman vastauksen, niin tarkennan vähän tuota kysymystä vaikka tämän jakson kommenttiin. Thompsonin voin vastata siihen tarkemmin, mutta noita paikkoja, joita luettelin, niin voisin ainakin näin ensi alkuun suositella. Niin ja sitten tosiaan mä ihmettelin niitä epämääräisiä piikkiolioita siinä viime jaksossa, niin niiden nimi on Fuzzy. Andrewkin oli kommentoinut sen, mutta mä voin lukea sen. Sitten vielä V8 Yellow oli laittanut, että itselle just Pokemon Emeraldi on se, jota on hakannut ihan törkeästi. Muistan kyllä olleen jumissa joissakin kohdissa, mutta nykyään osaan juosta koko pelin kevyesti lävitte. No se on hyvä homma. Se on hyvä homma. Me on Emeraldia tosiaan. Mä taisin puhuakin viime jaksossa, että mä oon jonkun verran sitä pelannut ja nyt oon pikkasen edistynyt siinä. Joskus on miettinyt, että Pokemonista voisi tehdä ihan kokonaisen läpipeluun kanavalle, mutta se on myös semmoinen niin ikuisuusprojekti, että en tiedä jaksanko. Mutta joo, siinä oli kaikki kommentit, niin eiköhän lähetä eteenpäin seuraavaa Kingdomia kohti. Meillä on nyt 43 Power Moonia ja tässä taisi olla 17 lisää, koska tuo Odyssey sano, vai en minä itse asiassa edes tiedä paljonko tässä oli Power Moonia, en laskeskellut, mutta kohtahan se selviää. No joo, tuli niitä ihan runsaasti lisää, joku voi laskeskella tarkemmin monta kuin niitä oli, mä en edes rupea yrittämään päässä laskua, vaikka varmasti hankala olisikaan. Tuommoinen niinku matikan päässä laskut on ollut aina semmoinen, en tykkää niistä yhtään, olen vain huono, mutta joo, lähdetään katsomaan, että minne Kingdomiin me päästään seuraavaksi. Ahaa, meillä Metro Kingdomiin, no lähdetään katsomaan. Tää on nyt itse asiassa Metro Kingdom on koko pelin suurin paikka. Päästään näkemään, että mitä eriskummallista siellä kenties tapahtuu.
Mutta joo, siis Metro Kingdom, voi että. Muistan, että silloin kun backtrackkäsin Odysseyta ekaa kertaa, niin mulla tuli ihan hirveästi ongelmia, kun siis Metro Kingdomissa on yhteensä kerättäviä Power Mooneja tyyliin joku reippaasti yli 100, ja sitten mie vaan millään meinannut löytää niitä kaikkia, mutta olen tosiaan Odysseen 100% mennyt. Se on kyllä siis, se oli semmoinen projekti, että ei enää ikinä uudestaan. Tai oikein siis kaikkien Power Moonien kerääminen on semmoinen, että sen saatan vielä joskus tehdä, mutta että sitten niitä hiivotin pukuja. Mä vitsailinkin niistä joku jakso, mutta ne on vaan kyllä aivan niinku hyvin, en tykännyt yhtään. Ja mitä? Se on Bowserin laiva. Päästäänkö sittenkään Metro Kingdomiin? Nyt tulee eeppisiä juonenkäänteitä. Cap ja Mario on kummakin sitä mieltä, että eiköhän lähdetä antamaan Bowserille pataan. No, mutta joo, okei, nyt en edes yritä esittää hämmentynyt, että mitä? Eikö ei oikeasti päästäkään Metro Kingdomiin? Eeppisiä juonenkäänteitä tosiaan joo tässä. Ennen kuin me päästään Metro Kingdomiin, niin tässä on muutamia kingdomeita sen välissä. Ja Bowser tulee nyt puhumaan meille jotakin. Siis, mä tykkään selostaa pelejä, mutta cutsceneit on mun mielestä niinku ärsyttäviä, koska niiden aikana olisi melkein vaan helpointa olla hiljaa, mutta mä tykkään kuitenkin aina sepottaa jotakin, niin en sitten aina ihan tiedä, mitä keksisi selostettavaa tähän. No mutta joo, me ollaan kuitenkin nyt Cloud Kingdomissa, mutta Wooded Kingdom on päästy läpi, joten eiköhän lopetella tämä jakso tähän. Jatketaan seuraavalla kerralla Bowserin kanssa mähinöinnissä. Mähinöinnin merkeissä, en tiedä miten tuo pitäisi sanoa. No mutta joo, kiitoksia kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson Mario Odyssey-pelailua. Jos tykkäsitte, niin muistakaahan painaa peukkuja pystyy videolle. Laittakaa kanava tilaukseen ja nämä perusjutut kyllä te tiedätte. Tässä välissä ei mulla enää muuta tulevaisuuteen saakka. Mie olin Lauri, me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!